No niin, morjesta kaikille ja tervetuloa uuden panopäiväkirjajakson pariin. Tässä panopäiväkirjajaksossa pannaan ensimmäistä kertaa sour-olutta. Ja nyt ei tehdä ihan sitä sellaista perinteistä kattilahapatettua souria, vai miksikä sitä ikinä suomeksi kutsutaankaan, vaan tehdään tällaisesta hiivasta filisourista tää olut, joka ei vaadi kattilassa kypsyttelyä, vuorokauden ajan ja kaikkea muuta sellaista, mitä sourit yleensä vaatii, vaan tää hiiva sisältää kaiken, mitä tarvitaan niiden hapattavien maitohappojen ja muiden hässäköiden tuotantoon. Tää hiiva toimii ihan niin kuin normaali hiiva missä vaan oluessa. Nyt yksi ero tässä verrattuna normihiivaan on se, että 4-5 päivää sen pitchaamisen jälkeen tapahtuu se maitohappotuotanto, eli se hapatusprosessi, ja sen jälkeen alkaa vasta se etanolituotanto, eli saadaan se alkoholi siihen pisseen. Veikkaisin, että noin pari viikkoa menee tämän hiivan käytössä, kun tätä käyttää. Anyway, kerrotaan kohta lisää tästä oluesta, mutta nyt palataan pikkasen ajassa taaksepäin ja mennään katsomaan Pilsner Urquellish-olutta. Viime jaksossa tosiaan tehtiin Pilsner Urquell-kloonia ja mä siinä sanoin, että mä heitän sinne samaan pönttöön, samoilla hiivoilla, täysin saman reseptin ja katso mitä tulee ulos. Ja tässä on tosiaan lopputulos. Tää on nyt ollut yhdessä asteessa laageroitumassa noin 1,5 kuukautta ja ihan kirkasta ei saatu vieläkään, mutta suunta on ehdottomasti oikea. Tässä on tosi nätti tää pieni vaahtopää. Tuoksu on oikeinkin maukas, tämmönen hyvin Pilsner Urquell-mainen. Maista taas. Ei vieläkään ole ihan siellä, missä halutasolla. Tokikaan, tää ei ole ihan sitä alkuperäistä reseptiä noudattaen, mutta tästä puuttuu jotain. Tästä puuttuu semmonen omanlainen raikkaus, mikä Pilsner Urquellissa on. Vaikka samoja piirteitä löytyy, niin myös kehitettävää löytyy. Ja siihen mä oon saanut teiltä ihan sikana hyviä vinkkejä. Kiitos erittäin paljon. Jatkakaa ehdottomasti kommentointia ja vinkkien antamista. Mä yritän implementoida niitä jokaiseen panopäiväkirjajaksoon myös ja omiin muihinkin panoihin. Mut anyway, jos käydään ihan pikkasen läpi tätä reseptiikkaa, mitä tähän olueen nyt tulee, niin ihan ekaksi pitää sanoa, että tää resepti perustuu David Heatin, joka on YouTuben ehdottomasti yksi kovimpia kotipanioita, tekemään reseptiin, jossa on ihan pieniä muokkauksia oikeastaan mallaspuolelle, koska mulla ei ollut niitä kaikkia maltaita, mitä hänellä oli. Ja sit vesi on muokattu Brewfather-appin Balanced-mallin mukaan, koska mulla ei hirveästi ole tietoa, että miten tää sour-olut kannattaisi muokata veden suhteen. Mutta jos lähdetään näistä maltaista liikenteeseen, niin ihan base-malttina toimii tosiaan Pilsner-mallas, joka on ilmeisen hyvä mallas tällaiseen sour-tyyliseen olueen. Sit toiseksi eniten maltaista mulla on vehnämallasta ja jonkin verran acid-mallasta, joka auttaa sen mäskäyksen pH-tasapainon pitämiseen. Mä tuun lisää pikkasen myös maitohappoa tähän, mutta yritetään pitää kuitenkin siinä 5-5,2 se pH sen mäskäyksen ajan. Sitten on vähän kaurahiutaleita, ne tuo ehdottomasti suutuntumaa, ne tuo ehdottomasti sitä vaahtohommaa. Ne antaa pientä kermaisuutta tähän bisseen. Sitten pieni makeus, ihan pikkasen väriä, karamaltista. Ja sitten tulee illan isäntä, edikkä vadelma. Ja tällä kertaa mä käytän vadelmasosetta, enkä tuoreita vadelmia. Musta tuntuu, että tällä tulee ihan yhtä hyvä tulos. Ja tää on siis 100% marjaa, tää sose. Jos teette tän reseptin ja ostatte sosetta, niin tsekatkaa, että siinä on 100% juurikin sitä marjaa, mistä puhutaan. On oikeesti monia soseita, missä ei ole välttämättä edes sitä samaa marjaa tai hedelmää, mitä siinä mainostetaan. Mä en edelleenkään ymmärrä, miten se on edes mahdollista. Ja niin kuin ehkä ymmärretään, niin sour-oluessa ei humalat ole kovin tärkeässä asemassa, eli otetaan tällaisia hyvin pienen alfahapon omaavia humalia ja pieni määrä. Eli tänään humalaksi valikoitui Centennial, mitä Davidkin käyttää tuossa omassa reseptissä. Ja niin kuin kerroin tuosta vesiprofiilista, käytetään tämmöistä balance-profiilia suoraan Brewfather-appista. Ja se käski sitten pieniä määriä laittaa magnesiumsulfaattia, kalsiumsulfaattia sekä kalsiumkloridia. Sen lisäksi sitten lyödään myös koktailiin vähän hiivaravinnetta sekä protaflokkia, jotta saadaan pikkasen kirkastettua sitä olutta. Ei tarvitse tästä alueesta tietenkään tehdä kirkasta, mutta mä nyt koitan, mitä mä saan tuolla aikaan. Viimeksi Pilsner Urquellin kanssa ei ihan päästy siihen kirkkausasteeseen, mitä haluttiin, mutta ei tää pahalta näytä tääkään. Mäskäys 65 astetta tunti, mash out 7.5. Hopsit inee vasta puolessa välissä ja ihan lopussa. Ja semmonen huomio vadelmasta, että se pistetään käymisastiaan vasta käymisen ollessa käynnissä. Ja nyt on painotettu, että tää pitching rate, eli kuinka paljon hiivaa pistetään tiettyyn satsiin, on todella tärkeä laskea, jotta saadaan se optimaalinen happotaso tai hapatustaso, mikä sen nimi on.
Eli tämän Wild Brewin kotisivulla on semmoinen laskuri, missä voi tarkalleen laskea, mikä on optimaalinen määrä laittaa tätä hiivaa. Ja nyt mä laskin mun oman reseptin niin, että optimaaliseksi määräksi tulee juurikin tää yksi paketti, eli 11 grammaa. Kun yleensä mä teen vähän yli 20 litran satsia, niin tänään mä teen 20 litran satsin. Ja vielä semmonen huomio, että täällä mun varastotiloissa on tosi tasainen 21 astetta lämmintä. Ja tän optimaalinen käymislämpötila on siinä 24-25 välissä. Jotenka nyt mä toivon, että se lämpötila sen verran nousee tuolla käymisastiassa, jotta me päästään siihen optimilämpötilaan. Saattaa olla, että jää ihan pikkasen vajaaksi, mutta toivotaan parasta. Mutta eihän siinä. Nyt on tullut taas ihan tarpeeksi jauhettua. Mulla on tuolla mäskäysvesi valmiina. Murskataan maltaat ja aloitetaan mäskäysprosessi. Just tajusin, että akkuporakone ei ole täällä, jotenka käsipelillä ensimmäistä kertaa. Onks kukaan tehnyt? Tässä on kuitenkin 6 kiloa maltaita. Tästä lähtien. Sanoisin, että se ei ollut ollenkaan epämiellyttävä prosessi. Luulin pahemmaksi. Heitetään vähän väliin riisikuoria niin kuin aina. Sitten vaan ajaksi tunti. Ai niin, älkää unohtako teidän lisäravinteita veteen, jos niitä käytätte. Sitten otetaan meidän pH-lukema 10 minuuttia mäskäyksen jälkeen tai mäskäyksen aikana. Ja siihen kätevään on tämmönen pieni astia, mihin laitetaan vähän jäitä. Tai tosi kylmää vettä. Sitten tästä välistä vähän varastetaan tätä nestettä tänne astiaan. Näin, jotta pystytään sitten toi pH mittaamaan. Eli astia sinne vaan viilenemään, pH-mittari perään. Okei, meidän pH nyt tasaantui tuohon tasan 5. Se on vähän siellä ala-rangeillä. Mutta se mitä mä oon tästä pH:sta lukenut, niin 5,2-5,6 on optimaalinen. Mutta tästä on myös tutkimuksia, että vähän pienempi pH ei todellakaan haittaa. Mutta katsotaan miten 5 menee eteenpäin. No niin, tunti mennyt ja otetaan pumppu pois päältä. Pumpataan lämpötila tonne 100 asteeseen. Hanaa kiinni. Nostetaan meidän mallaskori. Annetaan veden valua. Ja nyt 10 litran sijaan normaalista poiketen vain 5 litraa huuhteluvettä, koska me halutaan pitää tää batch koko pikkasen pienempänä. Itse asiassa mä just huomasin, että mun täytyy pikkasen vielä laittaa tää huuhteluvettä tonne, koska toi haihtumisaste on noin 3 litraa tunnissa ja tunti kiehutetaan, jotenka 1,5 litraa vielä lisää vettä. Mä olin tehnyt jonkun pikkumokan tossa laskelmissa. Sitten annetaan kiehua noin vartti ja lisätään pikkasen hiivaravinnetta sekä kirkastusainetta.
vartti mennyt, ravinteet sekaa. Sitten ekat hopsit inee. Sitten 5 minsaa ennen loppua vielä toinen satsi hopseja. Sitten otetaan meidän cooleri, desinfioidaan sen. Ja desinfiointihan tapahtuu niin, että pistetään toi kuuma neste kiertämään täällä, niin tää desinfioi itse itsensä. Ja yksi huomio, mä näen, että tasan 20 litraa on nyt tän batchin koko, eli se onnistui todella hyvin. Eli siitä vaan pumppu päälle, niin toi kuuma vesi desinfioi itse itsensä, ettei siellä ole mitään paskaa sisällä. Me annetaan pyöriä about minuutin verran, sit aletaan viilentää. Tässä välissä voidaan desinfioida meidän käymisastia, eli Fermchillalla tehdään niin kuin monissa muissakin panoissa ollaan tehty. Nyt käytetään hyväksi tää lämmin vesi, mikä saadaan tuolta kierrättämällä ton vierteen läpi. Sinne sekaan desinfiointiainetta. Korkki kiinni ja sit aletaan vaan heiluttelee. Nämä osat voi pistää tällaiseen erilliseen pönttöön ja heitään tämä desinfiointiaine sinne. Ja nyt tätä pientä määrää vaahtoa ei tarvitse pelätä. Sitten aletaan laskea vierettä tänne käymisastiaan. Säädetään lämpötila niin, että se on noin 21 asteista, mitä menee tänne pönttöön sitten. Tässä välissä voidaan heittää meidän Philly Sour tonne ineen. Ja tää vierähän tarvii happea, jotta se lähtee sitten käymään. Elikkä vähän täältä ylempää kun tiputtaa tätä, niin se samalla vähän hapettaa tuota vettä. Nyt tässä välissä otetaan myös pieni määrä tätä vierettä tänne mukiin, niin me nähdään tästä sitten toi ominaispaino ja voidaan vähän maistaa sitä tämän jälkeen. Noin, se on siinä. Sitten otetaan täältä desinfiointiboksista meidän kamat. Eli heitetään toi koho tohon. Tulppa kiinni. Kiertetään kansi päälle. Ja sitten vielä semmonen terve ravistelu tässä. No, siinä on meidän poika valmiina käymään. Siinä se nyt saa olla sitten ainakin 4-5 päivää ja sen jälkeen pistää vadelmasoseet ineen. Ai niin, meinasi melkein unohtua tärkein. Elikkä maku sekä ominaispaino. On se makee, mutta yllättävän hapan jo tässä kohtaa. Ja se johtuu ihan siitä, kun mä pistin ehkä pikkasen överisti sitä maitohappoa tonne, vaikka tässä oli sitä acid malttia. Katsotaan kohta vielä pH. Mutta ominaispaino, se on nyt se tärkein, mistä minä olen kiinnostunut. Ja mehän tavoiteltiin 10.50. Katsotaan, päästiinkö sinne. 10.45. Ei täysin päästy. Mutta hätä ei ole tämän näköinen, koska edes vadelmat ei ole vielä inessä. Nyt mun täytyy myöntää, että minä en osaa laskea paljonko 2 kiloa vadelmaa tuo tonne lisää ominaispainoa. Mutta se varmaan menee sinne jonnekin 1050 tienoille toivottavasti. Mut nyt katsotaas vielä toi pH. Okei, 5.0, elikkä ei se nyt ihan mahdottoman alhainen ole. Joka tapauksessa toivotaan, että se lähtee nyt hyvin käyntiin, venaillaan ja palataan muutaman päivän kuluttua. Adios! No niin, siinä olisi nyt viikko vierähtänyt ja meidän olut on käynyt pikkasen, mutta aika hidasta on ollut käyminen.
nyt mitä tehdään, otetaan pieni sample, katsotaan mikä on gravity tässä kohtaa, ja sen jälkeen pistetään 2 kiloa vadelmasosetta tonne pönttöön. Eli joo, niin kuin sanoin, mä oon pikkasen ihmetellyt sitä, että ei todellakaan käynyt kovinkaan hanakasti, eli tuntuu, että tähän nyt ei ole niin kuin hirveästi alkoholia tässä kohtaa vielä varmaan tullut, mutta katsotaan mitä meidän luvut sanoo. Ihan mukava värinen tää on tässä kohtaa ainakin. Ja oho, tuoksuupas muuten sourille. Jossain ollaan varmaan onnistuttu. Otetaan makutesti eka. On sour. Aika mukava makune. Siis mukava tommonen kirpeys tossa. Nyt venäällä on ihan sekka, että tää pikkasen tasaantuu tossa. Tähän on nyt sen verran myös muodostunut happoa, että katsotaan saadaanko tällä tavalla vähän pois sitä. Muuten tästä lukemisesta ei tule yhtään mitään. No, sillä välin kun toi tuossa tasoittuu, niin mä nyt alan availemaan tätä meidän pönttöä tässä. Nyt kun tänne on vähän tullut happoa, niin tämän heittäminen tuonne ineen toki voi aiheuttaa pientä kuplimista, että sen kanssa täytyy nyt olla vähän tarkkana. Mutta katsotaan miten käy. Eli avataan meidän mangopurkit. Nyt mä en siis oikeesti tiedä mitä odottaa. Pitäisikö mun pikkasen laittaa tonne ja katsoa, että lähteekö se kuplii ihan sikana. Ei ainakaan näytä siltä. Ehkä mä vaan teen niin, että molemmat tötset tonne samaan aikaan nopeasti ja toivoo parasta. Noin. Wow, sehän muutti väriä aika hanakasti. Ihan hyvä tää vadelmasosen tämmöstä niinku 100% marjaa. Mukavan tämmönen kirpsakka ja varmasti antaa hyvää makua tälle oluelle. Nyt taas huuhdellaan CO2 tässä kohtaa. Sitten tää PRV tähän. Noin. Ja mä jätän tommosen about 5 PSI painetta siihen. Sitten vaan ei muuta kuin takas käymään tai hengailee. Eli varmaan semmonen viikko vielä, niin nähdään mitä meillä on täällä. Ja tässä kohtaa voidaan nyt tsekkaa tää meidän gravity. Joo. 1.020, niin kuin ajattelinkin, niin se ei ole käynyt todellakaan niin kuin noi kaikki sokerit tuolla nyt tähänkään mennessä. Ja nyt me lisättiin vielä lisää sokeria. Se oli 1.045, mistä me lähdettiin. Eli 1.045 miinus 1.020 jaettuna 7.5. Meillä on tällä hetkellä vähän yli 3 potkua tossa. Nyt tietenkin toi ominaispaino nousi tossa, kun laitettiin lisää sokeria ineen. Nyt vaan toivotaan, että se sitten käy kunnolla myös. Mutta meitsi lähtee huomenna reissuun, tuun vasta ensi viikolla takas, jotenka viikon päästä tsekkaillaan sitten, että mikä on tilanne tän alueen kanssa. Jännittäviä aikoja edessä. Ja hei, jos et vielä tsekannut, niin tsekkaa ihmeessä Rooman V-logit. Siellä on paljon paikallisissa Rooman kuppiloissa oluen juontia. No niin, siinä olisi Vattu Sour. Elikkä nythän tässä välissä on tapahtunut vaikka ja mitä, kun viimeksi kuvasin tätä. Eli tää oli tosiaan käymässä tuossa huoneenlämmössä 1,5 viikkoa. Ehdin käymään siinä välissä Roomassa. Sit kun tulin takas, laitoin Inkbirdin avulla jääkaappiin 1 asteeseen, jossa se on nyt cold crashannyt viikon verran. Olin tuossa välissä Majorkalla. Ja nyt vihdoinkin meidän sour pitäisi olla valmista. Nyt tietenkin täytyy ottaa huomioon se, että tässä ei ole happoja ainakaan kovin paljon, mutta nyt tämän cold crashin jälkeen me kuitenkin saadaan selville, miltä se maistuu, mutta ihan ennen sitä otetaan final gravity. Eli pistetään meidän hana kiinni. Siellä ei juuri happoja nyt ole. Ja koska nyt siellä ei juuri happoja ole, niin annetaan sille pikkasen CO2, että saadaan se ulos tuolta pöntöstä. Ja niin kuin näkyy, ihan mukavan pirtsakan värinen se on. Nyt tiputetaan meidän ominaispainomittari tonne. Annetaan sen olla hetki siellä ja sillä välin maistetaan. Eli kyllä tässä näkyy, että ihan pientä happoakin löytyy. Mukavan tämmönen
punertava väri, eli ton näköistä. Tuoksu on todellakin sauvormainen tuoksu. Ja todellakin saa kyllä sen vatun tästä vadelmalta tuoksuun. Otetaan taas maistiainen. Hyvää. Pikkasen kirpsakka, vähän tommonen vadelmainen. Maussa ei hirveästikään makeutta, eli varmaan ollaan saatu kuitenkin käymään tää ihan loppuun asti. Ehdottomasti varmaan olisi parempi, jos tässä olisi enemmän happoja. Ehkä pikkasen saisi olla enemmän semmoista suutuntumaa ja paksuutta tässä mehussa. Tuoksu on oikeasti todella mukava, ihan kuin jotain Coolheadin sauria tuoksuttelisi. Mut sit tää maku jättää ihan pikkasen kyllä niinku vajaaksi. Tässä on se mukava pieni kirpeys. Tää on aikamoisen raikas, mutta suutuntumaa, happoja, vähän lisää, niin taas erinomainen bisse. Sitten jos tätä väriä katsoo, niin ehkä pikkasen tummempaa väriäkin saisi olla semmoista niinku syvempää punertavaa. Eli olisiko sitten pitänyt laittaa vielä enemmän hedelmää tonne? Saattaa olla. Mutta nyt katsotaan, saadaanko me minkäännäköistä lukemaa aikaan tästä FG:stä. 1014. Nyt meidän tavoite oli 1010, mut kun tässä välissä pistettiin noin marjat ja kaikki, niin totta puhuen mä en tiedä mitä nyt tässä on alkoholia. Mutta voisin veikata, että ehkä 4.5. Joka tapauksessa erittäin miellyttävä juoda ja tulen ehdottomasti tekemään uuden sour-eksperimentin, varmaan myös vatusta myöhemminkin. Kyllä tää todellakin jatkoon menee ja toi Philly Sour-hiiva näytti todellakin tekevän mitä se lupasi. Joka tapauksessa tämä jakso olkaa tässä. Kiitos erittäin paljon, että tsekkasit. Kiitos kaikille siellä Discord-ryhmässä. Kiitos vinkkeistä Hombressa. Seuraaviin panoihin, seuraaviin seikkailuihin. Adios. Joo. Kyllä tämä ihan hyvä on. Ja tämä tuoksu. Niin todella maukas tämmöinen sauvormainen tuoksu. Nyt mä laitan sen kegiin. Ja heitän sinne carbonationin ja katsotaan sitten, että onko se vielä parempaa. Kippis.